Hän on ennen kaikkea luotettava ihminen. Huolellisuus ja nopeus oli silmiinpistävä piirre. Älykkö. Hän on hiljainen, mutta hän on rohkea. Hän on hyvin peräänantamaton tutkija, joka haluaa ratkaista niitä kysymyksiä, jotka on oleellisia. Hän on suurten kalojen kalastaja. Joo, hän suoritti lukioaikana matematiikan laudaturkurssin matemaattisesta logiikasta ja siinä oli oppikirjana tämä aika ohut kirja. Ja äidin kanssa keskusteltiin sitten asiasta ja äiti oli huolissaan, koska hän oli ollut jo pitkään huoneessaan ja lukenut vain yhtä ainoata kirjaa. Ja huoneen seinällä oli papereita, joissa oli erikoisia merkintöjä. Ja lohdutin äitiä, että kyseessä on erittäin hyvä kirja ja kuulostaa oikein hyvältä, että poika paneutuu asiaan perin pohjin. Lukioaikana huomasin, että hän rupesi vasta 10 jälkeen illalla tekemään läksyjä ja teki niitä sitten aamupuolelle yötä, mutta heräsi virkeänä kouluun ja kun koulu meni hyvin, niin ei ollut mitään huomauttamista asiaan. Ja uskonpa, että sama työskentelytapa jatkuu nytkin, että hyvin intensiivisesti ja varmaan pääosin öisin. No hän oli siinä mielessä kiinnostava, niin kuin jos vertaa kehen tahansa normaaliin tai muuhun, niin hänellä oli aina päivällä aikaa, koska hän työskenteli öisin. Päivisin hän tapaa ihmisiä, oppilaitaan, yhteistyökumppaneitaan, vaihtaa ideoita ja selvittää, mikä on sopiva kysymys seuraavaksi yöksi. Telinevoimistelussa hän oli erittäin kova treenaaja, hyvin säntillinen ja ahkera ja ehkä ahkerin meistä kaikista. Ja eritoten hän tykkäsi voimaharjoittelusta ja hän olikin hyvin vahva ja on varmaan vieläkin. Hänen työskentelytapojaan en ehtinyt paljon seuraamaan johtuen siitä, että hän suoritti tehtävänsä aina niin nopeasti ja näin vain valmiin lopputuloksen. Hän tekee hyvin monialaista työtä, mikä näkyy siinä, että yllättäviä sovelluksia voi tulla. Tämä liittyy esimerkiksi näkymättömyysverhoamiseen, jossa kohdataan hyvin erikoisia aineita. Ja uskoisin, että hänen työllään on suuri merkitys uusien keinotekoisten aineiden rakentamisessa ja se saattaa näkyä jo kaikkien meidän elämässä tulevaisuudessa. No, todellinen yhteensattuma on se, että raskauden aikana hänen päätänsä ei näkynyt useissa ultraäänitutkimuskuvissa ja nyt hän tutkii näkymättömyysasioita. Hän osaa yllättää aina uudella tavalla. Ja yllättävää oli se, kun kaikki meistä oli treenikavereista kovia kiroilemaan ja hän ei ikinä kiroillut. Ja sitten me kuultiin ensimmäisen kerran sieltä häijykirosana, niin kaikki ihmettelivät. Ja olimme Chiilessä uimarannalla ja hän kertoi pystymänsä tekemään voltin taaksepäin. Ja sanoin, että ihan kuin totta, onko se mahdollista. Hän sanoi, että hän voi näyttää. Katsoi ylöspäin varmistaakseen, että yläpuolelle palmun oksaa ja hyppäsi siltä tein voltin taaksepäin. Hän on löytänyt ihanan vaimon ja hänellä on ihana pieni vauva. On vaikea sanoa, mikä on hänen suurin saavutuksensa. Hän itse varmasti arvostaa eniten puhtaan matematiikan tuloksia, jotka kuuluvat differentiaali- eli geometrian alueeseen. Mutta hän on saavuttanut läpimurtoja seismisessä kuvantamisessa sen malleissa, miten lasketaan tehokkaasti maan sisään eteneviä aaltoja, jotka samalla mallittavat ihmisessä eteneviä ääniaaltoja tai painealtoja. Jos hänellä olisi itsellään käytössä näkymättömyysverho, niin että hän voisi tehdä itse näkymättömäksi, hän varmasti tekisi jotain ihan muuta kuin kukaan muu kuvittelisi. Jotain ihan muuta kuin keskimääräinen esimerkiksi koulupoika tekisi näkymättömyysverholla. Hän tekisi sillä varmasti jotain hyödyllistä. Hän käyttäisi itseään ehkä optisena instrumenttina tai keksisi jonkun muun hyödyllisen sovelluksen näkymättömyydellä. Mä luulen, että samanlaista niin kuin nytkin, kun hän on minun käsittääkseni unelma ammatissaan ja hänellä on perhe, niin ei varmaan enempää voi toimia. Uskon, että hän tulee tekemään kyllä todella hyvää työtä matematiikassa ja löytämään uusia
rakenteita ja tekemään keksintöjä ehdottomasti. Hyvin luova tyyppi. Tulevaisuudessa hän saa varmaankin jonkun Nobelin palkinnon. Uskoisin, että hänellä riittää jatkossakin aikaa myös ystäville ja muille, vaikka työ veisikin eteenpäin. Hänellä on varmasti suuri tulevaisuus edessään tutkijana. Viimeiset työt ovat läpimurtoja ja hän on menossa kovaa vauhtia laajentamassa matemaattista osaamistaan uusille alueille. Hän osaa yhdistää hyvin syvällisellä tavalla erilaisia tieteen osa-alueita.